Mä oon Anna-Kaisa Heinämäki, tamperelainen poliisi, hallinto- ja yhteiskuntatieteiden maisteri ja myös Tampereen kaupungin valtuutettu ja varakansanedustaja. Mä oon myös äiti, eli mulla on 2 pientä poikaa. Mä oon poliisitöideni kautta nähnyt sellaisia tilanteita ihmisten elämästä ja arjesta, että ne yllättää välillä ammattilaisenkin. Eli esimerkiksi minkälaisissa olosuhteissa jotkut lapset saattaa elää tai vanhukset, mitä on totaalinen yksinäisyys, pitkäaikainen masennus, erilaiset väkivaltatilanteet. Ja tämän takia mun sloganikin on lyömättömän hyvä arki. Mun vahvuus kansanedustajana oli se, että mulla on monipuolinen näkemys ja kokemus ihmisten arjesta. Mä oon tehnyt poliisin eri töitä aina sieltä poliisiauton ratista sisäministeriön poliisiosastolle. Sitten mulla on poliittinen päätöksenteko jo tuttua, kun mä oon ollut Tampereen kaupunginvaltuutettuna useamman vuoden ajan. Mulla on myös monipuolinen koulutus. Semmoista omakohtaista kokemusta tietenkin arjen pyörittämisestä on myös aika vahvasti, koska olen pienten lasten äiti. Mä haluan olla välittämässä kansanedustajan työhön kokemuksiani ihmisten elämästä ja arjesta. Siksi mua kannattaa äänestää.